Joo, menkää vaan paikoille ja ottakaa soittimet ja otetaan yksi treenikierros, Mikko ottaa sen kumminkin nauhalla. Oot kuka nähnyt Harjaa? Mulla menee. Harria. Harri ei. Oot kuka nähnyt Harjaa? Mitä sinä olet? No on playback. Onks sulla nuha? On mulla vähän. Miksi? No siis ihan. Alastuvan ulkona. Niin, sun varmaan. Jauhat suuhun. Pidetäänkö se Bring the Wall Down kohtaavat? Hyvä meini. Ei mulla on mikki edes tää käsi. Ai katso, mulla oli käsi tässä edes, siksi kuulosti oudolta. 50 freimiä, jos sais tosta päälle, kun menee jauhoa niin kauasta nenää, ettei tuu yhtään mitään. Kiitos! Vai käykö sää? Nyt se on No onko ollut hauskaa? On ollut. Tuleeko lämmin? Erittäin lämmin. Siellä on 4, 5, 6, 7. 14 kilowattia osoittaa teihin. Että ei ihme, jos on vähän. No. Niskat on revennyt jo. Ei kuvaukset saatu olla, kun ei aika hyvä fiilis. Sitten on aika pitkä ilta, että vähän väsyttää jo nyt. Hyvin sykkii. Millainen fiilis oli? Milloin lähtee käymään? Aluksi vähän niinku silleen hakkas sydän, mut sit siihen tottuu ja... Sitten se loppu. Joo, nyt rakastaa kameraa. Muilta herrasmiehiltä. Hyvä kommentti. Niskat rikki. Shellil-kahvil. Hei! Nyt vitut. Hei, Shellil-kahvil! Shellil-kahvil! Shellin kuin. Mikä meno? Tossa on ja tossa pitäis olla, mutta ei se ole. Haluatko, että otetaan kokonaan pois? Mä en todellakaan. Sulla on tommoset tähtikolet. Miettii, että minkä vitun takilta jauhoa tarvii pistää tällä lattialla. Mä oon Petteri ja mä soitan kitaraa tossa Ocean Withinissa. Mä oon pyörätuoli invaliidi. Mä oon se haitat soittaa. Sä oot rohkea. Mä oon rohkea, mä rikon rajoja ja mä oon opetellut keulimaan. Mä oon Santeri, soita bassoa ja en mä tiedä, mulla on niskat kipeät vaan. Mitä Pepan teni? Ei tullu mukaan. Moi. Mä oon Joonas. Mäkin soitan bassoa. Ei nyt kitaraa. Ja mä oon fysioterapia tarpeessa tällä hetkellä. Mä oon Tuomas ja mä soitan rumpuja. Täällä on ihan hyvä meininki ja mä oon myös tää Petteri henkilökohtainen avustaja. Tääks pyörätuoli kanssa. Mä en näe lisää koska roudataan kamoja. Sulla on kaunis sielu. Joo, väliin soitetaan kitaraa sillä Petteri näppäilee vähän flexistä. Mä en oo niin upea. Joskus tää toinen. Moi, mä oon Thomas, mä oon bändin Vihatun jäsen. Ja mä oon vokalisti, entinen basisti. Ja mä oon varmaan myöskin bändin Hikisin jäsen tällä hetkellä. Mä painaa eniten, kaikki vihaa mua. Ja mä en ikin oo niin hyvässä kunnossa kuin esimerkiksi Joonas. Mut kiva ollut. Kiitokset Chernofilmsille ja odotetaan, että video pääsee nettiin.